Moi kaverit! Hyvää huomenta vielä viimeistä kertaa Kolumbiasta. Nyt lähdetään kohti kotia. Ensimmäistä kertaa yli vuoteen. Vähän jännä fiilis. Ei oikein edes käsitä sitä, että nyt on aika palata kotiin hetkeksi, mutta varmasti tulee olemaan nastaa. Eli nämä seuraavat 48 tuntia on jaettu 2 videoon. Koitetaan pitää homma mielenkiintoisena, niin tässä videolla matkustetaan Pariisiin, mutta höpötellään vielä vähän Kolumbiasta. Vietetään sitten päivä Pariisissa, pyöritään, ihmetellään ja koitetaan häiritä paikallisia huijareita siellä. Ja sitten ensi viikon sunnuntaina video, kun mä matkustan Pariisista Tallinnaan ja Tallinnasta sitten seuraavana päivänä laivalla Suomeen. Höpötellään siinä videolla vähän kuluneesta vuodesta, matkustamisesta ylipäätänsä ja sitten mun tulevaisuuden suunnitelmista kanssa. Niin toivotaan ainakin, että tulee mielenkiintoiset 2 videota. Ei kai siinä muuta kuin takki päälle, reppu selkään ja menoksi. Tässä on mun kaikki matkatavarat. Sitten pikku sidebagi sen lisäksi. Joo. Sanotaan vielä Bogotalle kiitos tästä mun Airbnb-ikkunasta avautuu kivat maisemat. Tuohon rakentuu uusi Bogotan metro. Vuoden päästä pitäisi olla valmis ja tuossa vähän naapurustoa ja tuolla näkyy itse asiassa onkohan se toi vuorenkärki tuolla Montserratin vuori, minne Carlos Alberton kanssa kiivettiin muutama päivä takaperin. Missä on Pariisi? Tuolla. 13.35. Portti AB. Kiva, kun ei ole mitään tsekattavia laukkuja, niin voi kävellä vaan turvatarkastukseen ja mennä juomaan ylihintaista kahvia. Mä näin muutama päivä sitten TikTokin, kun joku suosittu brittiläinen matkailusisällöntuottaja arvosteli hänen mielestään maailman top 5 paskimmat lentokentät. Femma taisi olla Pariisi, no joo, Pariisi on aika kaos, sekava ja iso. Kuala Lumpuri taisi olla 3, samaa mieltä aika perseestä. Turvatoimet jotenkin tosi sekavat, tosi kaukan keskustasta. Delhi oli 2, mutta 1 oli tää Bogotan kenttä. Mua vähän jännitti, että niin siinä oli 2 Delhi ja 3 Kuala Lumpuri, mikä on munkin mielestä aika sketsi. Mutta täällä ei oo mitään ongelmia ollut. Tosi jees. Todella hyvä kokemus. Ehkä hänellä vaan oli huono päivä tai jotain, mutta niinku kaikki puoli hyvä. Mä oon todella hyvissä ajoin täällä. 3 tunnin päästä lähtee vasta lento ja portti on tossa naama edes. Niin kuin mä ajattelin, että onks tää kenttä oikeesti niin paha. Luotin siihen TikTokkaan vähän liikaa, mutta sellaista välillä on mieluummin olla hyvissä ajoin kuin olla myöhässä. Palataan seuraavalla videolla vähän tuleviin reissusuunnitelmiin ja ylipäätänsä mun elämän suunnitelmiin sit kun mä matkustan Pariisista Tallinnaan ja Suomeen, mutta Kolumbiasta vielä vähän ajatuksia. Mä oon super iloinen, että mä tulin Kolumbiaa käymään, että oli tällainen viimeinen uusi kohde ennen paluuta Eurooppaan ja Suomeen sitten. Ihmisillä on helposti muodostunut Kolumbiasta semmonen mielikuva erilaisten sarjojen ja dokumenttien ansiosta, koska tietenkin tässä maassa on sattunut todella paljon surullisia asioita, mutta sitten helposti unohdetaan kaikki positiivinen. Niin Kolumbia on näyttänyt meikäläisillä ainakin niitä tosi hyviä puolia. Tietenkin on näkynyt turvattomuutta, on näkynyt kadulla huumediilereitä. Ja se on ihan ymmärrettävää. Niitä on jokaisessa maassa. Jossain paikoissa vähän enemmän kuin jossain toisissa, mutta ihmiset täällä, erilaiset paikat, kuinka kaunista täällä on, edullista. Niin mä oon nauttinut tosi paljon ja niin kuin sanoin, niin tosi iloinen, että tulin tänne käymään. Tällä mun reissulla mä kävin Medellinissä, Guatapessa ja Bogotassa. Vajaa 2 viikon pyrähdys täällä. Ehkä ne kaikista tunnetuimmat paikat, mutta tulevaisuudessa
sit kun mä joku päivä palaan vielä Kolumbiaan, niin mulla on ystäviä täällä, joiden takia mä haluan palata. Yleensä ihmiset tekee mulle sen, että haluan palata johonkin kohteeseen. Tietenkin upea maa kokonaisuudessaan, mutta on nähnyt tosi paljon upeita paikkoja ja haluan reissata uusiin kohteisiin, niin se mikä mulle luo sen tarpeen palata samoihin paikkoihin on yleensä ne ihmiset ja ne ihmissuhteet, mitä on luonut eri paikoissa. Eli enköhän mä joku päivä palaa Kolumbiaan tapaamaan Carlos Albertoa ja hänen perhettään ja muita tuttuja täällä. Mutta nyt nautitaan kahvista, doomscrollataan vähän TikTokia ja hypätään lentokoneeseen. Mulla on käytävä paikka. Let's go. Let's go. Käytävä paikka voittaa kaikki muut paikat. Jos joku sanoo, että ikkunapaikka on parempi kuin käytävä paikka, hypätkää pituutta. Niin hypätään koneeseen ja sit vajaa 11 tuntia lento Pariisiin ja lähdetään sinne pyörimään. Meikä ei kässä sitä, että miksi boardingia aloitetaan, että just tänne putkeen vaan tullaan stondailemaan, mut ei mun tarvitse kaikkea ymmärtää. Vähän jännä ei ole koskaan tapahtunut tollasta, eli kaikkien laukut laitettiin riviin. Miehet toiselle puolelle seinää, naiset toiselle puolelle seinää. Katseet ja päät seinää vasten ja jokaiselle tehtiin ruumistarkastus. En mä tiedä, onko näillä joku vihje, että pitää tehdä tuplatsekkiä tai jotain, mutta jännä tunnelma. Saa nähdä, että onko lento paljon myöhässä, koska kaikille ihmisille vissiin tehdään toi sama tarkistus tossa ennen koneeseen pääsyä. Ei se mitään, koneessa ollaan ja käytävä paikka, niin kelpaa oikein hyvin. Just tuli kuulutus, että boarding completed. Tyhjä rivi. Lottovoitto. Ai saatana. Hyvää ruokahalua. Ihan törkeen pieni annos, mut ihan hyvä. Täällä on niinku 2 palaa possua, mut ei saa valittaa. Hyvää huomenta Pariisi. Hyvää huomenta Pariisi. Silmät. Hyvää huomenta Pariisi. Silmät seisoo jo nyt. Aika paljon vielä reissattavaa edessä. Kello on 7 aamulla täällä. Konettui... En mä osaa puhua. Ei tästä ei oo mitään. Hyvää huomenta Pariisi. Kello on 7 aamulla. Lento tuli ajallaan perille ja kaikki menee oikein hyvin. Mä oon vaan sanonut nukuttua yhtään sekuntia, koska kun lento lähti 1 aikaa iltapäivällä Bogotasta ja saapui tänne Pariisiin nyt 7 aamulla, niin voi olla, että tänään tulee jossain vaiheessa vähän väsy. Mutta pää lyö jo nyt tyhjää. Lähdetään selvittää, että miltä täällä näyttää. Kyllä mä vähän tossa lennolla harkitsin, että pitäisikö ottaa joku lounge tai joku sleeper podi ja jäädä vaan kentälle nukkuu. Voisiko olla niinku terveydelle parempi vaihtoehto, koska taas vähän flunssaa. Yllätys, että on kurkku taas kipeä. Mut sit mä totesin, että kerran kun ollaan Pariisissa, niin mennään käymään vähän kylillä. Mä olin viimeistään 2,5 vuotta sitten ihan samanlainen juttu. Mä olin tulos Tunisiasta takas Suomeen. Se oli itse asiassa mun eka soloreissu Euroopan ulkopuolella. Silloin mä kävin pyörähtää Notre Damella ja Louvres. Mitenköhän nämä junat toimi? Pidäköhän täällä ostaa lippua vai olikohan se lähimaksu vaan? En muista. Päiväpassi maksoi 30 €. En tiedä, että olisinko tarvinnut koko päiväpassia, mutta nyt pitää vedellä junilla ja metroilla ja busseilla ja joka paikassa niin paljon, että kortti vinkuu, koska kerran käytettiin tähän raheen. Mut silleen kuitenkin kiva tulla
tälleen aikaisin tänne, että on koko päivä aikaa mun lähtee 19.45 lento Tallinnaa täältä. Ja sit kentällä oli aika rauhallista kuitenkin vielä, niin eikä junassa karvukkaan, niin vittu oikeesti saatana, mä tarvin vittu 3 valkoista monsteria nyt naamaan. Puhuin liian aikaisin, metro oli aivan tupaten täynnä, mutta nyt lähimaasto on selvitty. Nyt enää suunnistetaan tornille, mutta ennen sitä käydään ottaa paikallinen cappuccino, jos siihen saa sellaisen kunnon ranskalaisen barista sylkäsyn päälle, niin tulisi semmonen kunnon Pariisin fiilis. Pariisi ja Ranska ei oo siis mun mitään lempparikohteita tai ranskalaiset ihmiset. Ausseissa tuli pieni yliannostus, kun siellä sai olla lastenvahtina ranskalaisille urpoille, jotka on töykeitä, ei omaa käytöstapoja. Ja joo, mut Pariisis niinku tää niinku 10-12 tuntia on ihan riittävä. Mitä veikkaatte, meneekö tänään yli alle 2,5 kahvia? Yli 2,5 kerroin 1,3. Aletaan siihen miltsi. Ei, mut kyllä pitää antaa Pariisille ja Ranskalle vähän posia. Täällä on kivoja kahviloita, ravintoloita, museoita, kiva arkkitehtuuria. Mut ehkä ne ihmiset on se, mikä voi pilata sen fiiliksen täällä. Tai ranskalaisista yleensäkin. Ei tietenkään kaikki ole samanlaisia, mullakin on ranskalaisia kavereita, mutta nekin on sanonut samaa, ranskalaiset friendit, jotka on hyviä tyyppejä, että niitä harmittaa, että useimmiten ranskalaiset voi olla vähän kusipäitä. Vähän jäänyt Espanja päälle, kävin hakemaan kurkkutabletteja apteekista ja saman tien kun astuin sisään, niin buen dia eli hyvää huomenta espanjaksi ja sit vielä kassalla kun olin maksanut, niin muchas gracias, hasta luego. Vähän kattoo ranskalainen leidi vinoin, mikä kolumbialainen jätkä tänne on tullut puhua pelkkää espanjaa. Mut mulla on aina sillä, että menee uuteen maahan, niin jää kieli vähän päälle ja sit kun on väsynyt ja ajatus käy vähän hitaalla, niin voi olla, että mä oon Tallinnassa tilaamassa itselleni uno cerveza por favor Tallinnan vanhassa kaupungissa. Mutta ei se mitään, hymyilläänpä. Ihan just saavutaan kohteeseen. Eli tän videon huipennukseen Eiffel-torni. Ette ole koskaan varmaan aikaisemmin Eiffel-tornia nähnyt. Ainakaan näin laadukkaassa dokumentissa, niin tosta aukeaa se puisto ja torni on sitten tuolla vasemmalla päin. Siinä se nyt lepää. Vittu saatana sadettina tuli hyökkäs niskaan. Onkohan täällä niitä katutaiteilija huijareita tähän aikaan aamusta liikkeelle? On täällä vähän kaupustelijaa, mutta ei oo mitään taikureita ainakaan vielä. Tai en mä tiedä, voi nääkin tehdä tääkätemppu, jos tarpeeksi maksaa. Mutta en mä tonne huipulle kyllä haluais mennä. Mä oon kuitenkin käynyt Sapporo TV-tornissa. Ja kyllä se ton voittaa helposti. Haistellaan vähän meininkiä. Täällä on tosi paljon näitä kaupustelijoita jo liikkeellä. Ja mitä mä oon nyt tässä kattonut, niin menee aika aggressiivisesti niin kuin jengin päälle kauppaamaan tavaraa. Mä luulen, että tää kamera pitää ne aika hyvin loitolla. Kannattaa katsoa Kurt Cassin video Pariisista. Siinä näkyy hyvin millainen meininki. Täällä voi olla sit kun alkaa vääntää kättä noitten syntyperäisten ranskalaisten kanssa. Mut turistit hymyilee, on kaunis sää Pariisissa ja niin, eikä siinä mitään lisättävää. Vittu, mistä täällä on jotain semmosia taikuriesityksiä? Semmosia mä haluaisin mennä nyt kuvailemaan ja aukomaan vähän päät. Nää syntyperäiset ranskalaiset kaupustelijat, kaikki luulee, että mä oon kolumbialainen, koska tietty kolumbiapaita ja tummat piirteet ja ne puhuu kyllä ihan sujuvaa espanjaa. Niin ei kauheasti lähesty. Tai niinku jotain huikkailee espanjaksi. Mä vaan tuijotan niitä, niin kävelee ohi. Ei tuo häiritse samalla lailla kuin aasialaisia tai ihan täysin blondeja. Mikä on ihan kiva.
Kerran kun täällä ollaan, niin mennään kattoo Riemukaari kanssa. Täällä ei näytä olevan taikureita ainakaan vielä liikkeellä, niin katsotaan jos tulisi matkan varrella vastaan taikureita tai muita hassuttelijoita. Käydään kattelemaan Eiffeltornin maisemat vielä tuolta tasan teepäältä. Mut ihan sairaan nätti sää tekee tästä kaupunkikierroksesta väsyneenä aika paljon miellyttävämpää. Se oli siinä, eiköhän mennä eteenpäin. Ihan hapaali. Poliisit on tulossa, niin kaikki katumyyjät laittoi kamat kasaan ja lähti juokseen. Ihania kansalaisia. Mä oon niin hyvin herkästi ärsyntyvällä fiiliksellä tällä hetkellä. Väsy, kurkkukipu, jne. Ei oo kaljaa. Niin mä haluaisin vihata kovasti nyt Pariisiin tällä hetkellä. Koska viime kerrasta jäi just vähän semmonen, että haisee kusi ja ihmiset törkein, mut ehkä se on tää aurinko. Ihmiset on mukavia ja jengi hymyilee ja on kiva kädellä. Kiva käydä kädellä. Kiva kävellä kadulla. Ainoa asia, mistä mä voin tällä hetkellä valittaa, on se, että mä oon vittu aivan jäässä. Siis niinku, onks tää Euroopan kesä? Plus 24 taitaa olla tällä hetkellä. Mä aivan vittu, pitää repiä kohta takki päälle. Siinä se nyt on kanssa. Sekin on nyt nähty. Nyt voidaan lähteä lentokentälle. Saatiin ratkirjaamukas lopetus tällä videolla. Ensi videolla matkustellaan koti-Suomeen Tallinnan kautta. Höpötellään vähän enemmän reissaamisesta ja meikäläisen tulevaisuuden suunnitelmista. Mut iso kiitos, jos oot kattonut tämän videon. Muista ottaa kanava tilaukseen, jätä tykkäys ja jätä jotain kommenttia, miltä tää meikäläisen tekeminen tälleen vähän väsyneenä vaikutti. Kiitti paljon kun katsoit.